Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Ajattelin kuvata pitkästä aikaa tämmösen My Dayn. Kello on nyt 7:05 aamulla. Mä oon lähes aamulenkille. En ollut suunnittellut lähtemäni aamulenkille, mutta koska tuolla paistaa ihan täysillä aurinko. Mä tiedän, että kun me lähdetään, mä otan 3 koiraa mukaan, Krystalin, Diva ja Siirin. Niin kun me lähdetään, niin tää meidän koiratarha räjähtää oikeesti, kun me alkaa huutamaan täällä. Sä tiedät, että me ollaan menossa aamulenkille. Sä oot kyllä taitava tietämään. Let's go! Tää meidän reitti ei näytä enää kovin hyvältä, niin kuin näette. Oikeesti! Hei, Cream! Elkää nyt aloittako, please! Niin, tällä reitillä ei kyllä enää reellä mennä. Tää on niin sulanut, ei oo enää turvallista, niin kuin näkyy, niin täällä minä on mönkiellä eilen mennyt. Ei, nuo ei aio olla hiljaa. No varmaan huutaa koko sen ajan, kun mä olenkin. Sitten, kun mä alan joskus taas kisadietille, mä teen aamulenkkejä. No joo. Mä en varmaan tuu tekemään niitä aamulenkkejä 4 aamulla. Mut mietin vaan sitä, että kiva kun noin koirat niin huutaa aamulla. Mutta mä en muistanutkaan sitä, että mähän en mene joka aamu 8 töihin. Tai kouluun. Enää. Joo, niinhän se olikin. Tässä on tämmönen pieni surullinen uutinen myös mulla teille. Mikko lähti eilen töihin taas. Elikkä yksin eloa taas. Joudun elää. Mulla on kauhean ikävä Mikkoa kyllä jo. Ja koiratkin sanoi, että koirilla on ikävä Mikkoa. Tämä meidän silta on kyllä aika mielenkiintoinen. Uskaltako kukaan mennä siihen sillalle? Hyvä Siiri. Ja yksi kerralla ei tarvitse mennä vierekkäin niin kaikki. Just noin. Hienosti. Huomenta. Mä rupean nyt siivoamaan tarhoja ennen kuin menen aamupuolelle. Au, oikeesti Doris, sä oot kyllä sellainen pentu. Sä kyllä sellainen koiranpentu, Doris. Koiranpentu, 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 koiranpentu. Diesel, katolle. Hyvä poika, Diesel. Arvakkaa mitä. Dieselille tulee fanipipoja myyntiin. Ensi viikolla tulee Diesel fanipipoja. Ja niitä on todella, todella rajattu määrä. Että sitten nopeat syö hitaat. Mä myyntän Diesel. Diesel fanipipa! Tuukko se sisälle? Okei, mä en tiedä, onko niinku Essi kuolemassa vai miksi tiputtaa näitä hedelmiä. Mitä te olette mieltä tästä meidän pääsiäisruohosta? Pitäisköhän se heittää jo pois? Mä en käsitä. Mun jalat on aivan ylikipeät. Mä kävin siis toissapäivänä treenaas jalkoja. Ja no joo, se oli aika kova treeni kyllä. Mä vedin kyllä ihan loppuun asti. Niin aivan niinku ei auttanut. Mä ajattelin, että mä kävin illalla kävelee ja nyt sit tälleenkin mä ajattelin, että jos se vähän auttaisi, mutta ei se kyllä auta. Kiva tää mun otsatukka. Me tässä Jenan kaa venaillaan, että mun aamupala valmistuis. Jenna! Eli täältä näyttää mun aamupala, korpuroa, banaania, kanelia, suolaa. Sit siinä on raijuusto, oma pakkina voitaa, sit mä otan kylkeä vielä kahvin. Täällä näyttää niin ihanalta oikeesti, kun toi aurinko paistaa tänne. Sitten tää kaikki mun turkoosi sisustus täällä ihan loistaa. Oh-oh, Siiri tuli! Me siis äänitetään podcastia, meidän Unelmaelämää Lapissa podcastia. Ja meille tulee tänään meidän eka vieras! Moi! Hei! Oliko se Siiri vaan? Senä veti paniikin täällä, että kuka nyt taas? Tältä näyttää mun lounas. Me ollaan täällä työn touhussa. Ja täällä on
eilen tehtyä makaronia, jauhelihaa, ketsuppia ja suolakukkuja. Ja ruokajuomaksi omenanokko. Podcast saatu äänitettyä ja meidän vieras on täällä. Juhu. Ja siinä on Siiri. Siiri täytti eilen 21. Hyvää syntymäpäivää, Siiri. Kiitos. Mitä sä sait synttärilahjaksi multa? Mä sain sulta lavan nokkoa ja ai että mä olin onnellinen, kun sä en mitkä toitte ne. Ne jää mieleen, mitä jätti tekemään. Meidän jakson ja hiili. Täällä on oikein toimisto, koska täällä on Siirin kaksi läppäriä ja meikä. Ja nokon voimalla. Joo, kyllä. Tätä voi sitten korjata, mutta tässä on nyt yksi. Tuskin on korjattavaa. Joo. Meitä, joilla on samankaltaisia Mä oon lähes ajamaan koiria. Tulee kyllä aika kiire, koska mun pitää lähteä 4 töihin ja kello on jo 2. Mutta mä ajattelin, mä ajan semmosen aika lyhyen lenkin vaan. Mennään pentulenkki taas, niin ei sitten pitäis mennä hirveen kauan. Mennäänkö lenkille? Valia päälle ja menoksi. Paljon reellä enää mentäs. Nyt menee mönkiä vapaalla ja kortsaa vettä. Onhan tää tietysti aivan eri kuin menis reellä. Jaha, keula pysähtyy. Eri kuin jäis reellä, kun ei saa semmoista samanlaista huumaa tässä, kun istuu mönkiä kytsä. Mutta on tää kuitenkin niin kuin ihan kivaa tälleen vaihtelu, kuitenkin kun talven ollaan ajettu reillä. Ja koirille vähän tämmöstä voimatreeniä, kun kuitenkin tää mönkiä painaa se yli 500 kiloa, niin nää saa ihan hyvin taakkaa vedettäväksi. Vähän meinas olla ongelmia tuolla meidän kääntöpaikalla. Nyt mä keksin siellä uuden semmosen, missä päästään tekemään niinku uukkari. Niin se on tosi hyvä. Ei tarvi niinku kääntää, tehdä u-käännöstä koirilla, vaan päästä niinku ajamaan semmonen rinkula. Niin se oli nyt tosi hyvä, kun löysin tonne. Ensi kerralla ei sitten tuu mitään kääntymisongelmia, kun mä oon aikaisemmin vaan kääntynyt uukkari ja sitten näin, mutta nyt selvittiin sit vähän paremmin. Jaha, stop! Koirat haluu ei mennä, niin jatketaan. Vapaa. Jääkö se siihen Annoin koirille ihan puhtaan veen kippoihin. Osa juo, osa ei. Nyt mä siivoon nää, mun tulee pian kiire töihin. Ei kello ollutkaan vielä niin paljon, että mä myöhästyn töistä. Mä kerkeen vielä syödä mun välipalan, koska kello on nyt 3 ja mä menen 4 töihin. Niin mä syön tämmössä Alpron Greek Style. Greek Style Strawberry. Nyt mä lähden duuniin. Mun pitää itse asiassa olla 10 minuutin päästä asiakkaan luona. Mut onneksi mulla ei ihan niin kauan mene tästä kyllä sinne. Mä kerkeen hyvin. Ja kello on nyt siis 4.
Tai ei oo isompia neljää tietenkään, kun mun tää neljältä alasiakkaalla on, mutta tota, mä oon vaan 7 asti tänään töissä. Mä olin alunperin laittanut tän viikon niinku lomaviikoksi. Mut mä laitoin sitten kalenterin auki, että asiakkaan pääsee varaamaan. Ja oli mennyt heti kalenteri täyteen, niin ehkä on tehnyt jotain oikein, kun tulee asiakkaita noin lyhyellä varoitusajalla. Ruokatauko ja kävi hakemaan mun ruoan tuossa jääkaapista ja mä huomasin, että kiva kun mä oon niinku unohtanut oikeesti laittaa tänne ketsupin ja suolakurkut. Mä syön nyt kylmänä ton mun ruoan, koska mulla on tosi vähän aikaa syvettää. Noniin, hieno homma. Ei oo ikinä paistanut aurinko, kun mä pääsen illalla töistä. Mä olinkin 8 asti töissä, mä muistin, että mä oon vaan 7, mutta lukin 8. Kattokaa, kun on maailman ihanin reppu. Mä sain tän Mikolta synttärilahjaksi. Maailman ihanimmältä Mikolta maailman ihanin reppu. Mun Mikko. Soittaakohan mun Mikko niin justiin mulle? Soittaa, kattokaa! Moi, mä just puhuin susta. Että maailman ihanin Mikko. Eipä menny. Ette ikinä arvaa. Mä kävin postilaatikolla ja ei oo tullut postista tällä kertaa mitään. Sotka joku mainos ja inarilaisen ilmaisjakelun lehti, mutta ei oo tullut postista. Mikähän nyt postisella on vikana? Miksei tuu postista? Parasta on tulla kotiakku. Ekana kun ajaa pihaan, niin 12 heiluvaa häntää. Tervetuloa äiti kotiin vai mitä koirat? Vitsi mä saikahin, kun tää rulla tippuu. Aina kun mä oon laittamassa koirille ruokaa, tuolla varastus, niin tarhalla alkaa ihan kauhean huuta. Teillä on tänään aarteenmetsästyspäivä. Sieltä. Oho, 2 samanväristä koiraa. Miten on mahdollista? Täällä on 2 keltaista imuria. Diesel, rakkaus tai kuolema. Dieseliä ei voi hankita. Diesel, äitille pitää antaa pusu. Äitille pitää antaa pusu. Pusu! Kiitos, Diesel! Siis mulla on 12 imuria näissä tarhoissa. Tänään niin pitkään kuin mua nukuttaa, mä en lähtenyt. Mä tein nyt iltapalaksi tämmöstä Snickers-puuroa, eli niinku näitten laitan kaurahiutaleja, tää banaania ja suolaa. Ja sit mä laitan tätä Bowser Exen Protein for Night suklaanmakusta protskua ja sitten kananmunan valkuaisia. Ja mikä sit tekee Snickersin, niin sit mä laitan vielä päälle maapähkinävoita. Kannattaa testata, on ihan superhyvä. Ja mä tykkään käyttää, tai siis mä oon nyt alkanut taas käyttämään, mä oon joskus aikaisemminkin tehnyt ainakin suklaapuuroa, mutta tätä yöproteiinia niin kuin iltaisin, koska oikeesti tää vaikuttaa uneen. Tai niin musta ainakin tuntuu. Ja tässä on kuitenkin kamomilla-uutetta. Mutta ainakin mä tiedän, että toi kamomilla-uute on semmonen, mikä niinku nukuttaa. Ja sitten se on sinkkiä ja magnesiumia muun muassa niin kuin laitettuna. Niin tää on tosi hyvä kyllä niin kuin illalla. Suosittelen testaamaan. Ja itse asiassa Baoshopista saat -10% alennusta koodilla PaulinaBao10. Niin suosittelen tilaamaan. Tää on aika iso purkki, että tää on aika riittosaa sitten, koska mä käyn laitan sitä niin kuin ihan hirveästi tonne mun iltapuuroon. Noin puoliska kauhalliseen tätä protskua, mitä täällä on. Niin. Voin sanoa 6/5 ja maistuu ihan Snickersiltä. Oho. Meni pöydälle. Mut mä rupeen nyt tässä hetken päästä, kun toi mun suklaa Snickers-puuron valmistolta mikrosta, niin alan syömään iltapalaa ja menen nukkumaan. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, paina peukku ylös. Jos tykkäsit, niin joo. Muista tilata tää mun kanava, katso noin videot tosta ja
seurata mua Instagramissa ja kaikkia tämmöistä. Me nähdään sitten seuraavalla videolla, että siinä asti. Moikka!